näytän pikaseen tässä auton koritinaamisen. Eli välineenä meillä on täällä pohjustusaine, siihen pensseli. Pohjustusaineen kuuluu olla tällaista notkeeta. Jos se on kuivunut tänne purkkiin, niin hiukan vettä tai röyhkeästi miehisesti sylkäisee sinne. Sitten meillä on tinauslasta, kaasukäyttöinen koritinaa ja rätti. Rätti on hyvä olla jotain puuvillaista, mutta meillä on tämmönen ihan meidän kiillotusrätti nyt käytössä. Ensimmäinen vaihe on puhdistaa pinta. Se on puhdistettu jo valmiiksi. Voit tulla lähempää kuvaamaan tämän vaiheen. Otetaan tätä pohjustusainetta. Sivellään sitä sille tinattavalle alueelle kokonaan. Tällainen ohut kerros. Saisi olla hiukan juoksevampaa tää. Hyvän tuntuin. Sitten otetaan kaasutöhö, lämmitetään sitä sen verran, että se vaihtaa väriä. Sen jälkeen kohta, kun se on vaihtanut väriä, niin mä pyyhkäsen tällä rätillä. Sitten tulee sellainen kiiltävä pinta. Siitä me tiedetään, että se on pohjustusaine on tarttunut siihen. Niin tämän tarkoitus on saada tina myöhemmin tarttumaan tuohon. Tämmönen kiiltävä, lähes kromaatun näköinen pinta. Seuraavaksi otetaan tinaa. Lämmitetään tinattavaa pintaa ja tinaa samaan aikaan. Eli molempien pintojen täytyy olla siinä lämpötilassa, että tina sulaa. Nyt siinä on tinaa meillä. Otetaan tinalasta. Lämmitetään ja tasoitetaan sopivaksi. Nyt siinä on tinaa. Seuraava vaihe olisi annetaan jäähtyä ja hiotaan se. Ja sen jälkeen siihen laitetaan vielä kitti päälle.